ottaa pää. Kaikki muut on katsottu ihan hiljaa. Tuo ottaa nyt pää. Ja valmistautuu ralli, veto ja top. Eikö Maarit ollut meidän vielä viime? Joo. Nopeat koirat tekee nopeat virheet, niin mä aina sanon, nyt me Sissin kanssa itsekin siihen opettelemaan. Niin me vaan tekee. Kyllä se pikkuhiljaa nyt tuossa toisella radalla niin Keinulla se pysähtyi, se kurkkasi tuomaria, mutta ei niinku sen takia hyytynyt. Tuomari jäi siihen taakse, piti runtaa. Olli Pulmu ja Maarit Karhu Teiskonen edustavat Mikkelin agility-harrastajia. Valmistautuvat 39 Top, 44 Turo ja 45 Pipsa. Ihana.